Moro Ville, mitä kuuluu? Terve, terve. Kukkuluuru. Ei mitään uutta eikä ihmeellisempää. Keikkaa jännitellessä ja sitä odotellessa. Tuli eilen tänne ja viimein jonkun pikku vauva, mikä on hyvä merkki. Nyt mä oon juonut kahvia, syönyt salaattia ja valmistanut henkisesti koetukseen. Monesko kerta nyt oot Oulussa ja mikä on paras muisto täältä? On. Me soittiin sinne urheilutalolla, ollaan soittu kerran, teatrias kerran. Tämä Kuustokki ensimmäinen kerta on festivaalimielessä. Sitten neljä femmas mulla on käyty useita kertoja. Me ollaan soittu siellä Viinapalkalla, me ollaan oltu siellä Jameissa mukana. Ja vaikka mitä, se on yksi niin lempparipaikko kautta linjaa. Silloin kun alettiin turneeramaan pitkin Suomea, niin aina kun oltiin Pohjoismaissa päin, niin me aina tultiin tänne yöksi. Ja se johti aina siihen, että me mentiin soittaa Black Sabbathin Paranoidiin hirveässä käynnissä 4 femmaa alakertaa. No niin. Eli määriä mä en osaa laskea. Mutta aika monesti. On joo, siis useampia kertoja. Sanotaan, että ihan niin kuin hatusta heittämällä niin 9,5. Okei. Okay. Mitä odotat illan keikalta? Niin mä kuulin, että eilen on varsin hurjaa, ihmiset on tänään kovin väsynyt. Mä toivon, että kakkospäivä, että se niinku uuden bissepullon avaaminen riittää siihen, että jengi innostuu taas ja ettei ne väsähdä enää aikojaan. Et mun mielestä jokainen esiintyminen on aina, no joku voisi sanoa, että riski, mutta ne on aina erilaisia. Ja sitten bändi vaikka soittaa samoja kappaleita, niin kuitenkin elää aika paljon siitä vuorovaikutuksesta yleisön kanssa, joten välillä keikosta tulee synkkiä, mikä voi olla hyväkin juttu. Ja välillä niistä voi olla hirveän energisiä ja välillä niistä on jotain siltä väliltä. Et sehän musiikissa on kiva, että se aina vähän vaihtelee, että se ei ole aina yksi yhteen sama juttu. Eli kahdellaan. Olette tehneet viime aikoina raskaampaa ja rosoisempaa tuotantoa. Jatkuuko sama linja tulevaisuudessa vai millaisia suunnitelmia teillä on? Ei hirveästi olla mietitty. Aika usein siinä menee aika pitkä aika, kun orkesteri tekee levyä, niin on vaikea nähdä metsää puilta, eli katsoa taaksepäin ja ymmärtää tavallaan, minkälaisen hirviö on kehittänyt. Joten uskon, että nyt syksyllä me lähdetään turneeraamaan ympäri palloa, ja siinä kun se päästään soittamaan uusia kappaleita lisää, niin me opitaan niistä ja vanhemmista kappaleista, että mitkä on hyviä juttuja, mitkä on huonoja juttuja. Me yritetään käyttää niitä oppitunteja hyväksymme siinä, kun lähdetään tekemään seuraavaa lähtöä. Eli se on jatkuva prosessi. Et ei voi sanoa nyt, että joo, seuraavasta lähtöstä tulee tämmöinen tai tommoinen. Mikä on mun mielestä erittäin kiva. Ja se olisi kauheata, jos tietäisi etukäteen, että mitä 3 vuoden päästä tapahtuu. Totta. Mitä keikan jälkeen? Majoneesikänkkyä vai sydänten hautajaisia? Varmaan jotain sieltä väliä. Jotain majoneesihautajaisia. Okei. Okay. Lähetän teille terveiset Kalevan lukijoille. Terveiset teille kaikille kullannupuille, isoille, vanhoille, kaikille siitä väliltä, kaikkiin sukupuoliin kanssa. Kiva, että olette kutsuneet meidät tänne kylään ja toivottavasti rämpyttelyillalla tekee ainakin muutaman ihmisen yleisössä suht onnelliseksi. Ja toivottavasti nähdään pian uudestaan. Pusi pusi ja hei hei.